Tässä ohjelmasarjassa käsittelemme hengellistä johtajuutta Raamatun valossa. Kanssani aiheen äärellä on toiminnanjohtaja Tapani Suonto ja minä olen Pekka Pökälä. Tervetuloa seuraamme. Tänä päivänä voimaa korostetaan monissa kristillisissä piireissä ja siitä on tullut menestyvän seurakunnan yksi tuntomerkeistä. Sinä olet aina toiminut toisin ja korostanut heikkoutta. Jos voimaa korostetaan jatkuvasti, annetaan sellainen kuva, että Jumala haluaa antaa kaikille kristityille elämää mullistavan uuden voiman tunnon. Se voi innostaa hetken. Mutta kun kaikki ihmiset kokevat pohjimmaltaan suurta heikkoutta ja voimattomuutta, niin siitä seuraa lopulta lamaannus. Voiman tunto häviää monilta heti, kun kirkon ovi sulkeutuu takana. Ihminen voi kokea voimaa ja iloa ja väkevyyttä saarnaajan sitä kovasti hehkuttaessa, mutta sellainen tunnetila ei jatku kauaa. Raamattu ei myöskään korosta voimaa ja voiman tunnetta. Paavali julisti oman pitkän kokemuksensa innoittamana: sen tähden minä olen mielistynyt heikkouteen, pahoinpitelyihin, hätään, vainoihin, ahdistuksiin, Kristuksen tähden, sillä kun olen heikko, silloin minä olen väkevä. Ollessaan Korintossa Paavali koki itsensä kaikkea muuta kuin vahvaksi. Ja ollessani teidän tykönäni minä olin heikkouden vallassa ja pelossa ja suuressa vavistuksessa, kirjoitti Paavali. Paavalin teologia oli heikkouden teologiaa. Hän oli mielistynyt heikkouteen, koska hän ymmärsi, että vain heikkouden keskellä Jumalan voima voi ilmestyä. Voiman tunto on eri asia kuin todellinen Jumalan voima. Me emme tarvitse voiman tuntoa, kun me ymmärretään, että meidän rinnallamme on hän, joka on voimaa ja rohkeutta täynnä. Oletko koskaan itse kokenut itseäsi voimakkaaksi? Kun nuorena poikana lähdin Jumalan valtakunnan työhön, koin itseni todella heikoksi. Silloin ajattelin, että tämä on väliaikaista. Ja pian minäkin varmasti vahvistun ja koen suurta voimaa ja Jumala siunaa tällä tavalla. Vuosien varrella sain kuitenkin oppia, että Jumala teki minusta entistä heikomman, mutta myös entistä riippuvaisemman Jumalasta. Se on juuri heikkouden salaisuus. Me emme onnistu työssämme, jos me ei ole riippuvaisia Jumalasta. Ja siihen Jumala meitä johtaa heikkouden kautta. Sain konkreettisen opetuksen tästä asiasta nuorena ollessani suorittamassa varusmiespalvelusta. Kun menin armeijaan, niin aika pian mielen valtasi aikamoinen masennus ja voimattomuus. Se oli mulle aika ankea paikka kristittynä, uskovaisena nuorena. Ja pian haaveili jo siitä, että saisin Porin prikaatista siirron kaartin pataljoonaan ja pääsisin tänne Helsinkiin ja lähelle kotiani ja iltalomilla pääsisi kotiin vähän hengähtämään ja elämä olisi helpompaa. Kun sitten eräänä yönä laadin tätä siirtoanomusta, jonka tein todella hyvin ja oli varma, että läpi menee, niin seuraavana aamuna sotilaspastori tuli toimistoni ovelle. Toimin silloin kirjurina prikaatin esikunnassa ja sotilaspastori esitti lyhyesti kysymyksen: suostutko Suonto sotilaspastorin tehtäviin, jos prikaatin komentaja määrää? Se oli suuri yllätys, sillä aikaisemmin mulla oli kerrottu, että koska olin aseettomassa palvelussa, niin sellainen ihminen ei voi koskaan toimia hengellisissä tehtävissä armeijassa. No, sillä hetkellä tajusin, että tässä täytyy olla kyllä Jumalan sormi takana. Tämä on niin mahdoton juttu ja vastasin sotilaspastorille, että kyllä minä suostun. Hetken kuluttua hän tuli takaisin ja ilmoitti, että prikaatin komentaja on määrännyt sinut sotilaspastorin tehtäviin. Itse
virallinen sotilaspastori lähdössä jatkokoulutukseen. Sain julistaa evankeliumia koko talven 2000 miehelle tuossa uudessa tehtävässä, jonka Jumala avasi mulle. Samalla sain voiman, juuri sen voiman, mitä tarvittiin, noustakseni sinne saarnapönttöön satojen ihmisten eteen yhä uudestaan kertomaan Kristuksesta. Jumala teki minusta heikon, jotta hänen voimansa saattoi ilmestyä. Asia on siis täysin päinvastoin. Voiman korostaminen voi tuottaa vain vahinkoa. Vasta taivaassa me näemme, mitä kunkin julistajan sanoma on tuottanut, minkälaista hedelmää sitä on seurannut. Mutta itse koen tehtäväkseni julistaa Paavalin sanomaa, kun olet heikko, silloin sinä olet väkevä. Jos me tehdään voimasta ihmiselle tavoite, jota kohti pitää lähteä pyrkimään, me lamaannutetaan ihmiset. Jos Jumala on ihmistä kasvattamassa tehtävään ja työhönsä, hän kasvattaa hänestä heikkoa. Ja juuri tässä kasvun prosessissa ihminen lamaantuu, kun hän ajattelee, että hänen pitäisi olla vahva ja suuressa voiman tunnossa, ja kehitys on vain päinvastainen. Me emme palvele Jumalaa suuressa voiman tunnossa, vaan Jumalan voimasta riippuvaisena, mutta itse heikkoina. Luetaanpa Matteuksen evankeliumin 28. luvusta. Ja kun sapatti oli päättynyt ja viikon ensimmäisen päivän aamu koitti, tulivat Maria Magdalena ja se toinen Maria katsomaan hautaa. Ja katso, tapahtui suuri maanjäristys, sillä Herran enkeli astui alas taivaasta, tuli ja vieritti kiven pois ja istui sille. Hän oli näöltään niin kuin salama, ja hänen vaatteensa olivat valkeat niin kuin lumi. Ja häntä peljästyen vartijat vapisivat ja kävivät ikään kuin kuolleiksi. Mutta enkeli puhutteli naisia ja sanoi heille, älkää te peljätkö, sillä minä tiedän teidän etsivän Jeesusta, joka oli ristiin naulittu. Ei hän ole täällä, sillä hän on noussut ylös, niin kuin hän sanoi. Tulkaa, katsokaa paikkaa, jossa hän on maannut. Naiset tuli masentuneena Jeesuksen haudalle muistelemaan vielä rakasta Jeesusta, joka niin kiihkeästi olisi halunnut ihmisiä auttaa, mutta juutalaiset tuhosivat hänen unelmansa. Kun lunastuksen päivänä kaikki vastustavat voimat, perkeleen enkelitkin oli koottu, aina sotilaita myöten estämään Jumalan suunnitelmaa toteutumasta, tuota Jumalan valtakuntaa edusti vain kaksi heiveröistä masentunutta opetuslasta. Kun maailma pauhaa jumalattomuuttaan, kaikessa voimassaan ja uskonnollisuudessaan, Jumalan valtakunta ilmestyy aina inhimillisessä heikkoudessa. Se on valtakunta, joka on aina siitä lähtien ollut olemassa vain Jumalan voimasta, ylösnousemuksen voimasta, ei ihmisvoimasta. Se on inhimillisesti katsottuna säälittävä, vain pari heiveröistä hämmentynyttä naista, mutta siinä ei ollut kaikki. Luetaanpa uudelleen Matteuksen evankeliumista. Katso, tapahtui suuri maanjäristys, sillä Herran enkeli astui alas taivaasta, tuli ja vieritti kiven pois ja istui sille. Hän oli näöltään niin kuin salama, ja hänen vaatteensa olivat valkeat kuin lumi. Ja häntä peljästyen vartijat vapisivat ja kävivät ikään kuin kuolleiksi. Sen on täytynyt olla aikamoinen pommi.
Hyvä, että naisetkin ei pyörtyneet ja kaatuneet tajuttomina maahan. Häviäjistä tuli yhdessä hetkessä voittajia, ikuisia voittajia. Heikoista tuli yhdessä hetkessä vahvoja. Tarvittiin vain Jumalan ilmestyminen tuon häviön keskellä ja hän loi kaiken uudeksi. Tarvittiin hän, jonka työhön voima on aina perustunut. Tarvittiin ylösnoussut Jeesus. Tarvittiin vain ylösnousemusihme, ei sen enempää. Kristinusko perustuu ylösnousemusihmeeseen. Ylösnousemusvoimaan, joka on aina siitä lähtien vaikuttanut seurakunnan keskellä, joka on riippuvainen Kristuksesta ja kaikesta heikkoudesta ja voimattomuudesta huolimatta. Se valtakunta on aina tuosta päivästä lähtien ollut olemassa vain ja yksinomaan Jumalan voimasta, ylösnousemusvoimasta, tänäänkin. Se voima vaikuttaa tälläkin hetkellä kaiken heikkouden keskellä. Sen tähden me ei saada olla sokeita näkemään tuon ylösnousemusvoiman vaikutusta seurakunnan keskellä. Me todistetaan itse siitä jatkuvasti. Se on tuo sama voima, joka ilmestyi kerran opetuslapsille haudan suulla. Ei mekään ole mitään supermiehiä, supernaisia. Me ollaan superheikkoja, avuttomia, voimattomia, lahjattomia, puolustuskyvyttömiä. Kaikki se, mitä me näemme ympärillämme ja mitä Jumalan valtakunnassa tapahtuu, sen on vaikuttanut ylösnoussut Jeesus. Ja hänelle kuuluu siitä myös kaikki kunnia. Monien liikkeiden keskeinen sanoma tänä päivänä on voima ja voimalliset teot. Meidän linjamme on toinen. Kun voimaa korostetaan, siitä tulee helposti eräänlainen hengellisyyden mittari. Se taas saa aikaan monenlaista teeskentelyä, joka ei ole kuitenkaan aitoa ja todellista Pyhän Hengen voimaa. Ja siksi se on vahingollista. Todellisen voiman perusta on täydellinen avuttomuus. Se tekee meistä riippuvaisia Jumalasta ja hänen voimastaan. Sellaista ihmistä Jumala voi käyttää. Paavali sanoi korintolaisille, jos minun täytyy kerskata, kerskaan heikkoudestani. Paavalista sanottiin korintolaiskirjeessä, sillä hänen kirjeensä ovat, sanotaan, kyllä mahtavat ja pontevat, mutta ruumiillisesti läsnä ollessaan hän on heikko, eikä hänen puheensa ole minkään arvoista. Tämä oli muiden todistus Paavalista. Häntä ei tunnettu voimallisuudestaan, vaan heikkoudestaan. Ja sen tähden monet vähättelivät häntä, halveksivat häntä, ja samaa tapahtuu tänäänkin. Mutta katsotaanpa Paavalin työn hedelmiä. Ne puhuu puolestaan suuresta Jumalan voimasta, joka Paavalissa vaikutti. Voima on aina tullut ilmi hedelmistä, ei siitä, miten ihminen uhkuu omaa voimaansa. Paavali itse sanookin, sen tähden minä olen mielistynyt heikkouteen. Paavali ei vain tunnustanut olevansa heikko, vaan hän sanoo mielistyneensä heikkouteen. Paavali ymmärsi, että hän tarvitsee heikkoutta voidakseen onnistua tehtävässään. Ja nyt tullaankin siihen ydinkysymykseen, kuka menestyy Jumalan valtakunnan työssä? Sekö, joka on täynnä voimantuntoa, vai sekö, joka on heikko? Raamattu antaa siihen hyvin konkreettisen ja selkeän vastauksen. Heikoissa hän on väkevä. Jotta voit olla voimallinen Jumalan palvelija, sinun täytyy tulla heikoksi. Se ei ole suurta voiman tuntua, vaan heikkouden tuntua. Se tuntuu ikävältä,
kun me olemme heikkoja. Mieluummin olisimme vahvoja. Liha haluaa sitä. Mutta Jumalan kouluissa kasvatus kulkee täysin päinvastaiseen suuntaan. Jumala toimii siellä, missä ihmisen heikkous on niin silmiinpistävää, että kaikki ihmiset ymmärtävät, että kunnia kuuluu Jumalalle, ei tälle ihmiselle. Kyseessä on jälleen eräs hengellisen elämän paradoksi. Mitä heikompia me olemme, sitä voimallisemmin Jumala voi toimia. Me ei saada elää illuusioissa, vaan todellisuudessa. Ei jossain haavemaailmoissa, joita me odotamme toteutuvan, vaan tässä todellisuudessa. Kun me ollaan rehellisiä, niin me joudutaan kaikki tunnustamaan, että me olemme edelleen heikkoja, vaikka kuinka pullistelisimme. Sellaisinaan me kelvataan Jumalalle, ja sellaisinaan Jumala voi meitä käyttää. Entä sitten Jeesuksen sanat? Kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman. Voima tarkoittaa tässä yhteydessä voimaa olla kärsivä Kristuksen todistaja. Me voidaan vainojenkin keskellä omasta heikkoudestamme huolimatta olla todistamassa Kristuksesta Pyhän Hengen voimassa. Hän antaa meille rohkeuden ja voiman siihen, kun me olemme ahdistuksen keskellä. Mutta se ei tarkoita sitä, että me pullistelemme jossain suuressa voiman tunnossa. Vaikka kuinka ahdistukset ovat keskellämme ja meitä saartavat, niin Jumala antaa meille voima niissäkin tilanteissa palvella häntä. Jeesus kehotti kerran opetuslapsia odottamaan, kunnes Pyhä Henki vuodatetaan heidän ylleen korkeudesta. Pietari oli juuri ennen sitä peloissaan kieltänyt Jeesuksen. Mutta sitten tuli tuo Pyhän Hengen vuodatuksen aika, ja mitä tapahtui? Sen seurauksena Pietari suurella rohkeudella nousi todistamaan Kristuksesta, vaikka he silloinkin elivät vainon ja vihan keskellä. Jumala antoi tuon voiman tuohon tehtävään kaiken heikkouden keskelle. Tämän voiman todistaa Kristuksesta Jumala haluaa antaa kaikille lapsilleen. Kyllä Jumala voi vaikuttaa myös voimallisia tekoja opetuslastensa keskellä, meidänkin keskellämme, ja jakaa armolahjojaan, mutta sekin tapahtuu heikkouden keskellä. Me olemme itsessämme heikkoja, mutta Jumala armossaan käyttää meitä meistä riippumatta. Luetaan Matteuksen 10. luvusta. Mutta kun he vetävät teitä oikeuteen, älkää huolehtiko siitä, miten tai mitä puhuisitte, sillä teille annetaan sillä hetkellä, mitä teidän on puhuminen. Pyhä Henki on annettu meille voimaksi ja tueksi juuri silloin, kun meidän omat voimat on koetuksella. Siihen me saamme luottaa. Tuntiessamme itsemme heikoiksi ja voimattomiksi, kun noihin tilanteisiin joudumme ja olemme Jumalasta riippuvaisia, niin me selviydymme niistä, koska hän on meidän tukemme. Meidän ei tarvitse etukäteen murehtia siitä tai yrittää saada jotain yliluonnollista voimaa, jotta me sitten selviytyisimme. Me voidaan elää tätä hetkeä ihan rauhassa sellaisena kuin olemme. Ja Jumala antaa meille jokaiseen hetkeen, mitä me tarvitaan. Oma kokemukseni on se, että aina kun Herra on viemässä johonkin uuteen, Jumala on tekemässä jotakin uutta, sitä on edeltänyt heikkouden koulu. Joskus se on ollut todella rankkaakin, ja on riisuttu kaikesta voimasta, ja ihminen voi tuntea itsensä niin heikoksi, että ei pysty, ei kykene eikä jaksa tekemään enää mitään. Ja sen keskelle sitten Herra on antanutkin uuden tehtävän. Ei vain minun kohdallani, vaan koko One Way Missionin. Me ollaan todella heikkoa porukkaa, kaikella tavalla voimatonta ja kyvytöntä. Ja koetaan suurta heikkoutta. Ja silti Jumala on vienyt meitä eteenpäin ympäri maailmaa. Ei se ole tapahtunut suuressa voiman tunnossa, vaan suuressa heikkouden tunnossa.
miten tuo suuri Jumalan voima ilmenee sitten käytännössä, jos ei se ole suurta voimantuntoa? Raamatussa sanotaan Jesaja 37:3. Lapset ovat tulleet kohdun suulle saakka, mutta ei ole voimaa synnyttää. Todellinen Jumalan voima luo aina uutta elämää. Se vie herätystä ja Jumalan valtakuntaa eteenpäin. Siihen me ei kyetä omin ponnistuksin. Hedelmän uuden elämän tuottaminen on aina Jumalan työ. Jumala tekee sen itse. Usein puhutaan, kun kuvataan jotain tehtävää tai projektia tai työtä, sanotaan, että se on sinun lapsesi. Joku, joka on lähtenyt sitä viemään eteenpäin, se on ikään kuin hänen lapsensa. Ja tähän sopii hyvin tämä Raamatun kohta. Lapset ovat tulleet kohdun suulle saakka. Me emme kykene luomaan uutta omassa voimassamme, vaan Pyhän Hengen voimassa. Monet on nähneet näkyjä Amerikan presidentin vaaleista ja kuinka Trump voittaa vaalit, tai maailmanlopusta ja miten kaikki tapahtuu, mutta ei välttämättä näkyä siitä, kuinka evankeliumia viedään eteenpäin, mitä Jumala haluaa meidän tänään tekevän. Voimallista karismaattisuutta on se, että me saadaan Jumalalta työnäkyjä ja me saadaan Jumalalta voima luoda uutta hänen valtakunnassaan. Uskon, että siinä me näemme todellisen Pyhän Hengen vaikutuksen, kun ihmisiä pelastuu, kun hädässä olevia autetaan, nälkäisiä ruokitaan, lapsia pelastetaan, kun Jumalan valtakunta kasvaa, kun luodaan uutta. Silloin puhutaan todellisesta Jumalan voimasta, ei Jumalan voiman tunnosta, vaan voimallisesta Jumalasta, joka on liikkeellä, toimii tämänkin sukupolven keskellä. Ja tekee sen, mitä hän on luvannut. Toteuttaa omia suunnitelmiaan. Ja siinä kaikessa täytyy ymmärtää, että se ei ole meistä johtuvaa, vaan Jumala toimii meistä huolimatta. Jumalan voima on silloin ilmestynyt. Jos kerran heikkous onkin meidän voimavaramme, niin mitä meidän pitäisi sanoa sitten heikoille? Sinun ei tarvitse olla vahva. Jumala on vahva ja voimallinen ja suuri, ja se riittää. Jumala sanoi kerran Paavalille, minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Niin hän sanoo tänään sinullekin. Hänen armossaan on sinulle kyllin. Kun olen heikko, silloin minä olen väkevä, sanoi Paavali. Sano sinä itsellesi samalla tavalla. Kuuntele Pyhää Henkeä ja ota vastaan ne tehtävät, joita Herra sinulle kunakin päivänä antaa, ja täytä ne heikkoudestasi huolimatta. Jumalan voima alkaa vaikuttaa sinusta huolimatta, ja hän luo uutta. Se vaikuttaa juuri heikkoutesi keskellä. Ja antaa sinulle voiman seistä omalla paikallasi ja täyttää oman osasi ihmisenä. Tuntuu sinusta sitten miltä tahansa. Jumala ei koskaan toimi sinun erinomaisuutesi tähden, vaan sinusta huolimatta. Hän ei vaadi sinulta mitään muuta kuin että uskot häneen ja olet kuuliainen siinä, miten hän tahtoo johdattaa sinua eteenpäin. Pysy nöyränä ja anna aina kaikki kunnia Jumalalle. Ymmärrä, että sinä olet vain välikappale, et mitään muuta. Me olemme vain ansiottomia palvelijoita.